Stressi on mielenkiintoinen asia, koska siitähän me aika ajoin negatiivista stressistä kärsitään kaikki. Stressi ei ole pelkästään negatiivinen asia, koska ilman sopivaa stressitasoa me ei saada oikein mitään aikaa. Ja päivittäinen stressin vaihtelu johtuu lähinnä kortisolihormonista, jota meidän elimistö erittää vähän eri vuorokauden aikoina. Päivällä meidän kortisolin eritys on kaikkein suurimmillaan ja silloin meidän vireystilakin on hyvä. Et sitten illalla, kun on aika levätä, niin silloin sen stressitasojen pitäisi laskea ja silloin myös kortisolitasot laskee alaspäin. Se, että jos me ollaan uupuneita, siis että on niin kuin meillä on selkeästi stressiä pitkäaikaisesti ollut päällä, niin silloin meillä ei oikein päiväsaikaan ne stressitasot nouse ylös, kun sitä kortisolin eritystä ei niin hyvin tule, mutta toisaalta sitten taas yölläkään se ei palaudu alas. Eli siihen pitää saada sellainen luontainen kaari siihen ja vaihteluväli, koska se takaa sen, että me pystytään myös lepäämään. Ensimmäinen sellainen isompi stressin merkki on se, että käy aamuyöllä heräämään liian aikaiseen. Ja se johtuu nimenomaan siitä, että kun se meidän elimistö on pikkusessa hälytystilassa koko ajan, ja siinä vaiheessa, kun meidän normaalisti vielä pitäisi aamuyöllä nukkua, niin meidän elimistö reagoi niin, että se käynnistää sen kortisolin erityksen pikkusen liian aikaiseen, ja sitten me herätään esimerkiksi aamuyöllä 4 aikaa siihen, ja tunnetaan itsemme virkeäksi, ja sitten ei enää sen jälkeen saa unta. Ja siinä vaiheessa, kun havaitsee sen, että ne stressitasot alkaa nousemaan liian korkeaksi, esimerkiksi että tulee sitä aamuyöllistä heräämistä, niin pitää pyrkiä käymään siinä omassa toiminnassaan eliminoimaan niitä kaikkia stressiin vaikuttavia tekijöitä. Et yksi hyvä vinkki on se, että silloin kun niitä ensimmäisiä vakavampia negatiivisen stressin oireita alkoi tulemaan, niin esimerkiksi lopettaa kokonaan alkoholin käytön.